Tervetuloa Kinokupposen pariin. Tiedättekö, kun on ihmisiä, joiden pelkkä läsnäolo saa hymyn huulille? Tällaisia ihmisiä tulee vastaan myös teatterilavoilta, valkokankaalta sekä TV-ruudusta. Tänään meillä on ilo jutella yhden sellaisen ihmisen kanssa näyttelemisestä, elokuvista ja kaikesta niihin liittyvästä. Joten tervetuloa Kinokupposeen Elias Keränen. Kinokupponen. Jee, kiitoksia. Kiitos kutsusta. Ihana olla täällä teidän kanssa. Ja sä liityit puheluumme mökiltä, eli nyt ollaan tälleen kesän tiimellyksessä, ja sulla varmaan nyt tällä hetkellä niin kuin päällimmäisenä on tuo teatteriprojekti siellä just Kajaanissa. Kyllä, tai se on tullut ensi-iltaan just sopivasti tuossa juhannuksen aikoina, ja mä kävin nytten katsomassa sen kertaalleen ensimmäistä kertaa Enskan jälkeen, ja sitten tulimme tänne mökille, ja ollaan täällä vielä 1-2 päivää, ja sitten mennään takaisin Helsinkiin tai etelän suuntaan. Mutta joo, me tehtiin Kajaanin kesäteatteri Kajaanin kantakaupunkiin, ja se on nyt pyörinyt siellä. Se on vaikuttanut tosi kivan sellaista kesäiseltä projektilta, kun on nähnyt sun Instagram-tarinoita, missä ekaksi rakennettiin muun muassa se lava sinne, niin se on aika tolleen niin kuin suoraan sanottuna just silleen niin kuin itse tehty sit se teatterikokemus. Se oli kyllä, ehdottomasti. Se oli tosi niin kuin, mentiin niin kuin lähdettiin niin sanotusti tosi alusta sen homman kanssa, että se oli niin kuin Kajaanin kaupunki oli toivonut sitä, että tämmöinen tehdään, ja siihen oli Kajaanin kaupungin tämmöistä hankerahoitusta mietitty, ja mä kuulin tästä, mä oon haaveillut tekeväni kesäteatteria monta vuotta, ohjaavani kesäteatteria, ja nyt mä sain mahdollisuuden siihen, kun hain tätä paikkaa ohjaajan pestiä, ja kaikki alkoi siitä, että me mietittiin, että mihin se tulee siellä kantakaupungissa, me etsittiin sitä paikkaa, ja sitten me löydettiin lopulta semmoinen kivimuurin edustalla semmoisen pihlaajapuun alle rakennettiin lavaa, ja se on ollut kyllä monivivahteinen oli toi kevät, koska siinä oli paljon asioita, mitä niin kuin ei tavallaan tajunnut, että mitä tämä niin kuin vaatii, kun rakennetaan ihan uusi paikka jonnekin, mutta me päästiin maaliin. Mä olin tosi väsynyt Enskan jälkeen juhannuksena, mutta me päästiin maaliin ja hienosti se on mennyt. Että kelit on tietenkin ollut kylmät, mutta siellä on ollut tosi hienosti väkeä ja meillä on ollut tosi huippumeininki siellä. Ja se on nyt jäädäkseen, että ensi kesänä taas uudestaan. Että en tiedä ketkä sen tekee, onko mä siinä mukana tai jotain vastaavaa, mutta se on niinku, siitä on tullut tämmöinen Kajaanin kaupungin uusi kesäteatteri. Mahtavaa. Mä olin just kysymässäkin, että onko se nyt sitten tavallaan ikuisesti siellä tämä lava ja muut, mutta siinähän se tuli. Ja, sä taisit ihan itsekin päästä niin kuin vasaran varteen siellä, vai? Mä pääsin, joo. Mulla on semmoista niin yläasteelaisen taidot siinä rakennushommissa, mutta mä pääsin myös tekemään vähän hommia. Enimmäkseen siihen onneksi palkattiin ihan oikeita ihmisiä rakentaa niitä. Joo. Onneksi, mutta mä olin siellä maalailemassa ja muuta sellaista. Mutta se oli tosi jännää, kun se on se paikka, mihin se rakennettiin, on siis semmoinen, että sinne niin kuin dumpataan kaikki lumet. Ja me tultiin silloin tammi-helmikuussa, kun se oli aivan lumen peitossa. Niin me otti, tämä on se paikka, me niin kuin nähtiin sille, että tässä on tämä kivimuuri ja tässä on nämä puut ja tähän rakennetaan portaat, jotka menee sen kivimuurin päälle ja voi vitsi, tässä tulee hienoa, mutta me ei tajuttu sitä, että ne lumet suli tosi hitaasti, me tajuttiin, että se katsomo on semmoisessa niin kuin rinteessä, että se katsomo niin kuin laitettiin tällä tavalla, mutta sitten me vaan niin kuin laitettiin silleen tunkkeja ja puita ja rakennettiin ne katsomot silleen 2 osaan. Että se on niin kuin 2-puolinen katsomo, että me sille onnettomuudessa, mutta kyllä niin kuin, kun ensimmäistä kertaa tekee jotain, niin aina siinä sattuu ja tapahtuu, mutta ensi kesä sitten on toivottavasti jo paljon helpompi. Ja nyt se on ikuisesti Kajaanissa se kesäteatteri, nyt kun se on tehty. Niin, toivotaan, mutta kyllä siinä on niin kuin tämä seminaarin väki, jotka sitä tekee, niin niillä on, totta kai niiden pitää aina joka kesä kiristää vyötä ja tehdä niin kuin täysillä se homma taas alusta, että yleisö löytää paikalle ja tällä tavalla. Mutta mä oon tosi niin kuin onnellinen, että mä voin aina sanoa, että mä olin rakentamassa tätä. Että mä olin ensimmäinen, joka teki tänne näyttämölle esityksen, niin voi niin kuin olla ylpeä siitä. Onhan se kunnia. Kyllä, ihan ehdottomasti. Niin. Me nyt suoraan hypättiin tähän niin kuin tuoreempaan juttuun, että mä hyppäsin esittelynkin ohi, mutta tosiaan
kuulijoillekin, varmaan ääni on ainakin tuttu, mutta muuten niin tosiaan Elias Keränen on näyttelijä, joka tunnetaan TV-rooleista muun muassa Suden hetkessä, Konfliktissa ja myös just teatterilavalta myös niin kuin näyttelijän rooleista, muun muassa Kuka tappoi Bambin ja Kuningas Oidipus näytelmistä. Ja sitten äänitöitä muun muassa Ylelle luotu tuo Eliaksen oma radioshow, ja se löytyy Areenasta tälläkin hetkellä vielä. Mun on pakko äänitöihin lisätä. Mä olen pitkäaikainen brännäri, eli brändi-ändien kummikuuntelija. Ja mahtavaa. Olen rakastanut siellä erityisen paljon just näitä Spelias-jaksoja, joissa Elias on vieraana, ja Elias on tosiaan niin kuin melko lailla joka kaudella vähintään kerran käymässä. Joo, kyllä. Ne on kyllä hyviä settejä aina. Kiva, aina ilo. Toi on ehkä yleisin asia, mistä mut niin kun, pysäytetään, että joku sanoo, että mä oon brännäri. Mutta se on aina tosi iso ilo, kun tavata brännäreitä tai jopetuslapsia tai mitä ikinä näitä onkaan. Mutta hei, tämän kesän jälkeen tuntee vielä useampi, koska elokuun lopussa on tulossa myös Somekingi-sarja, jossa sä oot ihan pääosassa, eli sä esität siinä Teemua, joka... Mä oon täältä kaivannut tämmöisen nopean synopsiksi, että pitkäaikaistyötön Teemu aloittaa uran vaikuttajana. Kyllä. Siitä on tullut tosi hieno sarja. Me tehtiin sitä viime kesänä, kuvattiin Tampereella ja Valkeakoskella ja jännittää, se alkaa ensi kuussa jo. Että en ole nähnyt mitään muuta kuin ihan pari pätkää sieltä täältä, mutta mä voisin ainakin sen oman kokemuksen pohjalta sanoa, että meillä on kyllä niin hauskaa tehdä sitä sarjaa ja siitä on tulossa kyllä varmasti eeppinen. Mä oon pakko itsekin rauttaa sen verran verhoa, että just töiden puolesta niin mä olin kuvaamassa tätä tilannetta, kun sä Joel Hirvosen kanssa katsoit tätä sarjaa, eli hän on toisessa pääosassa, niin katsoitte tämän sarjan kohtauksia, niin musta tuntuu, että se materiaali ei ole edes niinku käytettävissä, kun mun kamera, vaikka se on jalustalla, niin se tärisee niin paljon, kun mä nauran siellä kameran takana. Ja etenkin vielä tämmöinen toinen sisältö, missä mä joudun pitämään, niin se varmaan heiluu niin kuin joku Michael Bay-elokuva. Joo, just näin. Mutta joo, sitä oli kyllä hauska tehdä. Joelinkaan on aina vaan hulvatonta, että Hirvosen Joeli on mahtavan, ehkä yksi hauskimmista ihmistä, ketä ikinä tavannut. Oi hitsi. Joo, kuulostaa hyvältä, että jos on hyvä puuki ollut kuvauksessa ja muuten, niin kyllä sarjaa odotetaan innolla mekin. Todellakin. Ehdottomasti. Mutta ihan, jos me tehdään nyt tämmöinen tosi syvä sukellus tähän alkuun, jos se sopii. Joo. Et kun tosiaan elokuvapodcasti ollaan kyseessä ja meitä kiinnostaa tosi paljon myös niin kuin esimerkiksi näyttelijän työ, niin meillä on ihan tämmöinen tosi helppo kysymys tähän alkuun, että osaatko sanoa, että mistä tämä innostus on esimerkiksi näyttelijäuraa alkanut, tai onko jotain semmoista hetkeä tai elokuvaa tai sarjaa tai jotain, missä sä olit, jonka nähtyessä niin kuin mietit, että hei, toi voisi olla siistiä, että tehdään jotain tähän liittyvää? No mä kasvoin... Niin kuin tavallaan mulle teatteri ja niin kuin elokuvafanitus tuli silleen tavallaan vähän niin kuin eri suunnista. Että mä olin aika semmoinen niin kuin Kajaanissa, minne se lanseerattiin se uusi kesäteatteri, sieltä on siis kotoisin ja mä äitini, joka ei ole millään tavalla alalla, sanoi joskus aikoinaan, kun mä olin ehkä 6. tai 7. luokalla, että teatteri saattaisi olla mulle niin kuin tosi hyvä juttu. Ja sitten se kuulosti silleen 6-luokkalaisena, tosi niin kuin, että teatteri, mitä ihmettä. En varmasti, mutta mä menin semmoisen pääsykokeisiin tai tämmöisen audition-tilaisuuteen ja mä innostun siellä tosi paljon siitä niin kuin näyttelemisestä, mitä nyt 13-vuotias voi siitä tajuta. Ja mä sain roolin Kajaanin kesäteatterista ja jotenkin siitä lähtien niin kun mun mä tavallaan löysin, en mä ikinä ajatellut, että musta tulee näyttelijä isona, mutta mulla oli vaan niin hauskaa viettää kesiä kesäteatterissa tehdä sitä, että se oli niin iso osa sitä niin kun mun kasvamista ja tämmöistä Kajaanissa. Ja just tehtiin paljon niin kuin Riku Niemisen ja kumppaneiden kanssa, oltiin samassa teatteriprokkiksissa ja se oli niin kuin se niin kuin mikä mua niin se ei niinkään ollut sitä, että vitsi mä haluan näytellä, vaan se oli tosi kiva, löysin niin semmoisen yhteisön, missä oli samanhenkistä porukkaa, oli tosi kiva tehdä niin teatteria ja se niin kiinnosti silleen, mutta mä en ikinä ajatellut, että siitä tulisi mitään mun ammattia. Mutta sitten mitä vanhemmaksi mä tulin ja lukion jälkeen, mulla alkoi välivuosia, mä olin armeijassa
tämä armeijan jälkeen alkoi valivuosi, niin mulle rupesi niin kuin tosi paljon niin kuin tarkentua se ajatus siitä, että mä haluan ehdottomasti tehdä enemmän näyttelijän työtä. Ja sitten teatterikorkeakouluun pääsin ja sitten se oli jotenkin aika selkeää. Mutta sitten niin kuin elokuvat on ollut aina, niin kuin mä oon tosi paljon katsonut elokuvia lapsesta saakka. Ja meni tosi kauan ennen kuin, tavallaan yhdistyi teatteri ja elokuvat mulla. Et se teatteri oli enemmän sellainen harrastus ja elokuvat oli sillä, että mä vaan rakastin katsoa tosi paljon elokuvia pienestä asti. Mä muistan, kun mä olin just katsoin siskoni kanssa tosi paljon niin kuin Eddie Murphyn Prinssille Morsianta ja sitten Back to the Future, Tim Burtonin sitten oli Tim Burtonin Batmanit ja nämä oli niin kuin pyöri koko ajan meillä kotona sekä tietysti Terminator 2 ja tämmöistä. Mutta sille niin kuin ihan älytön rakastuminen elokuviin tapahtui. Mun serkku, oltiin mökillä itse asiassa täällä Mökkisaarella, missä mä tälläkin hetkellä oon. Mun serkku sanoi, että hei, TV:stä tulee tosi hieno elokuva. Se näytettiin meille joskus lukiossa, että tämä on tosi merkittävä osa elokuvahistoriaa. Mä olin 9-luokalla silloin ja se oli toi Alfred Hitchcockin Takaikkuna. Ja me katsottiin se kesällä täällä. Ja se oli semmoinen, niin kuin, joka räjäytti lopulta pankin, että mä niin kuin rakastun totaalisesti niin kuin elokuviin ihan toisella tavalla, mitä niin kuin ne lapsuuden elokuvat merkkas mulle. Ja musta tuli tosi semmoinen tosi elokuva, tämmöinen friikki suoraan sanottuna. Mä halusin nähdä kaikki elokuvaklassikot ja tämmöistä. Että elokuvat on ollut mulle tosi iso osa. Olisin näyttelijä tai en, niin elokuvat on niin kuin mulle tosi iso ja rakas asia ja tälleen. Mutta mä en ole koskaan mun vaikka luokkakaverit on, Teakissa luokkakavereita on ollut semmoisia, jotka ei katso yhtään elokuvia. Et se ei niinku mene niinku käsi kädessä se niinku elokuvan fanitus ja näyttelijyys. Että niinku mä tunnen montakin näyttelijää, jotka ei tiedä mitään elokuvista, jotka ei katso hirveänä elokuvia, mutta rakastaa näytellä ja ovatkin vielä hyviä näyttelijöitä. Et mä oon niinku semmoinen, jolle elokuvat on tosi tärkeä juttu. Että mä katon elokuvia siinä samassa, missä mä kuuntelen musiikkia tämmöistä. Mä en tiedä, miten se sitten vaikuttaa mun näyttelijyyteen, mutta niin. Ai hitsi, tuossa on niin paljon mihin tarttua, ja me varmaan nyt palalta aletaan purkamaan tätä kokonaisuutta. No niin. Jos palataan alkuun sinne pääkallopaikalle Kajaaniin, niin mikä se sun rooli oli? Muistaa, mikä sun eka rooli, mihin se silloin... Joo, se oli Roni ja Ryöverin tytär tehtiin, ja mä olin Birk. Porkanpoika. Eli mä olin se kundi, kenen kanssa se Ronja rupeaa hengailemaan. Eli aika klassikko. Kyllä. Ja hei, hyvä rooli heti alkuun. Niin, kyllä. Iso rooli vielä. Se oli tosi jännää silloin, että mä oon toinen päärooli ja mä en ole ikinä tehnyt teatteria. Ja sitten mä tein sen sitten Oulun kaupunginteatteriin ehkä 10 vuotta myöhemmin. Silloin kun mä olin jo teatterikorkeakoulussa, mä tein sen työharjoitteluna. Sain saman roolin. Et mä mietin, että mä nyt pitää manifestia, mun pitää vielä 3. kerran tehdä se joskus jonnekin, mutta. Joo, se oli se ensimmäinen rooli, minkä mä tein. Ja se oli tosi hieno prokkis kyllä. No joo, kyllä ihan varmasti, jos just tuolla lailla on sitten purru se kärpäne, että haluaa tehdä sitä lisää. Ja hyvä kuulla, että on ollut niin hyvä se yhteisö ja muut, että on sitten tukenut sitten tässä kaikessa muussa. Ja sitten on lähtenyt. Tuo Teakkikin mua kyllä kiinnostaa ihan sille nopeasti kysymällä, koska siinähän on tosi myyttiset nämä pääsykokeet ja muut, niin saako kysyä, että pääsit sä ihan ekalla yrittämällä vai tuliko? Joo, teatterikorkeeseen mä pääsin ensimmäisellä yrittämällä, mutta mä hain Nätylle silloin armeijasta, sinne mä en päässyt, mutta Teakkiin hain sitten vuotta myöhemmin ja siinä mä pääsin ensimmäisenä. Se oli nelivaiheiset kokeet ja kyllä se oli silleen, musta tuntui, että mä olin tosi valmis ja mä olin tosi, annoin koko ajan kaikki, niin mä olin mulla oli kyllä koko sen kevään tosi hyvä fiilis niiden pääsykokeiden suhteen. Joo. Oliko siellä joku erityisen jännä vaihe siinä haussa? Millaisia juttuja siellä pitää tehdä? Niitä... No ne vaihtelee tosi paljon. Mä en tiedä edes, että onko se ne on edelleenkin vissiin 4-vaiheista ne pääsykokeet, mutta siinä oli yhtä sun toista. Siinä oli tosi paljon. Siinä improa, dialogikohtauksia,
sitten oli laulua, kaikkia niin kuin tunnetiloja. Mä muistan, että yksi oli tosi raju semmoinen, että tullaan ovesta sisään tuomariston eteen ja sitten siinä oli joku sohva ja patja ja pöytä ja penkit, niin sä lauloit jotain Aavanmeren tuolla puolen, jossakin on maa, ja sun piti aina eri tunnetilassa, että sä menit sohvalle, ne huusit mene sohvalle, ja sulla piti olla ehkä viha siinä, sä laulat vihaisesti sitä, ja sit sä menit lattialle sille, että sä itkit, sit sun piti mennä niinku patjalle, ja sä teit jotain muuta, se oli, niinku se oli vaan semmoista niinku tulikoetta koko ajan. Ja viimeisessä vaiheessa me tehtiin, se oli monipäiväinen se viimeinen vaihe, ja siellä niin tehtiin pienryhmissä pienesityksiä, ja sitten siinä oli iso dialogi ja muuta semmoista. Sitäkin on jo niin pitkä aika, sitä 15 vuotta. Mä en edes muista tarkkaan, mitä kaikkea siellä tapahtui, mutta ei tule vaikeat kokeet. Niin, hyvin paljon. Mulla oli hauska. Mutta on ne vaikeat pääsykokeet ja niinku, kyllä se vaatii paljon, mutta niinku, mulla oli niin monta vuotta taustalla ehkä sitä, että mä olin niinku, henkisesti jotenkin tosi niinku, oikeassa paikassa silloin. Ja tuo just, että sanoit, että niinku piti tai annoit kaikkesi, niin tuon kyllä huomaa näistä projekteistakin, missä on sua nähnyt, että sä kyllä niinku, oot niinku, kamera eessä hyvin fyysinen näyttelijä, mutta sitten myös sun ääni, niin siinäkin on sitä laajuutta ja kirjoa tosi paljon. Että Kiva. Mä olin Onnille voisi sanoa, että jos niin kuin olisi sama pääsykoe uudelleen, niin sähän pystyt kanavoimaan tuossa, että avaat oven ja menet sohvalle itkemään ja laulamaan Aavanmeren tuolla puolella, niin sehän voisi olla perus lauantai-illan niin kuin jälkeinen fiilis. Mutta just näin. Hei, tämmönen, mä vähän yritin netistä penkoa, että mitä kaikkea niin kuin sä oot tehnyt, Elias, ja muuta, mutta mä törmäsin sitten tämmöiseen näyttelijäliiton sivujen tavallaan näyttelijäprofiiliin, ja täällä on kaikenlaista niin kuin sun työkokemuksesta, mutta täällä on siis niin kuin teatteri, musikaali, tanssielokuva, jne, mutta erikoistaidoissa sulla on taistelu. Ei, mä en tiedä. Mä oon joskus kirjoittanut sen varmaan vuosia sitten. Mä en tiedä, mitä mä oon tarkoittanut. Pitäisikö mun ottaa se pois sieltä? Itse asiassa ton takia me sut kutsuttiin tänään tänne. Mä oon tehnyt sen profiilin aikapäiviä sitten, että sinne on saattanut jäädä tietoja, jotka ei pidä paikkaansa. Tai mä varmaan oon meinannut sitä niin kuin näyttämötaistelua. Sitä se on varmaan tarkoittanut. Voisi jotenkin olettaa, mutta en mä. Täällä on vielä niin kuin tarkennuksena, että akrobatiaa ja miekkailu. No, just. Tää on varmaan niin kuin, että mä oon Teakissa. Me ollaan varmaan tehty noita profiileja. Mä en ole ehkä, niin kuin, mä oon kyllä CVtä aina päivitellyt ja tämmöistä, mutta mä en todellakaan ole niin kuin perustietoa minusta päivittänyt. Mun pitää, kiitos kun nyt muistut, että heti tämän haastattelun jälkeen mä käyn ottaa ne pois sieltä. Mä en osaa miekkailla hirveän hyvin. Mä oon jossain prokkiksissa, näyteltiin Rakastunut Shakespeare tehtiin joskus vähän ennen koronaa. Sekin tapahtui itse asiassa Oulun kaupunginteatterissa, niin mä näyttelin Shakespearea ja mulla oli yksi semmoinen niin kuin miekkailukohtaus siinä. Että siinä on ehkä mun miekkailutausta, mitä tulee niin kuin tähän niin kuin teatterin tekemiseen. No, mutta se lasketaan. Se voi laittaa. Tuo on sama kuin just ihan niin kuin normi-CV:ssäkin laittaa taitoihin, että jos joskus on opastanut jotain ruotsiksi, niin sitten vaan laittaa, että ruotsi erinomainen. Että just näin. Noista elokuvista sä mainitsit, että niinku just semmoinen, mikä on järisyttänyt sua sisimpään asti, oli tämä niinku takaikkuna, mutta tuleeko sulle, mä kysyn tämän taas helpon kysymyksen, mikä on niinku sun lempielokuva? Ihan tälleen niinku suoraan, että osaatko sanoa? Se vaihtelee tosi paljon. Se menee tosi paljon kausittain. Mä muistan, että mä katoin ehkä muutama vuosi sitten katoin semmoisen, mitä mä katoin silloin nuorempana, ja katoin sen uudestaan. Semmoinen Tohtori Outolempi, siis Kubrickin klassikko niin komediassa Peter Sellers tekeekö se 3 tai 4kin roolia. Ja mä katoin sen
se oli kesä myös, ja mä mietin, että okei, tää on maailman paras elokuva. Että tää on aivan älyttömän. Niinku, tää on niinku täydellinen. Tää niinku osuu täysin mun sielunmaisemaan, jossa niinku kaikessa absurdiussa, miten absurdi se on ja hauska, mutta silti niinku jotenkin tosi... Siinähän tapahtuu maailmanloppu. Ja se tapa, miten Kubrick osaa käsitellä sitä, ja se, miten Peter Sellers näyttelee niin hienosti monta eri hahmoa siinä, niin... Jos mun pitäisi nyt nopeasti sanoa joku, niin varmaan mä sanoisin, että Tohtori Outolempi on maailman paras elokuva. Mutta siinä on paljon niin kuin... Mä jotenkin tänä kesänä hirveänä uppoutunut, kun tuli toi 28 vuotta myöhemmin, mikä me käytiin ihan vasta katsoa mun kaveritten kanssa. Ja mä niin kuin rakastan. Se ensimmäinen 28 päivää myöhemmin oli joskus silloin aikoina myös niin merkittävä niin kuin elokuva mulle. Se oli niin hieno ja brutaali ja raaka. Ja siis ihan, niin kuin sehän mullisti, myöhemmin vasta tajusin sen, miten paljon se on mullistanut muun muassa niin kuin koko sitä genreä, zombie-genreä. Niin. Mä oon niin kuin uppoutunut tänä kesänä niin tämmöisen Danny Boylen niin 28 päivää myöhemmin tämmöisen niin meininki, että pakko nostaa senkin, että se on kyllä jossain siellä. Mä rakastan muutenkin kauhuelokuvilla iso paikka mun sydämessäni. 28 päivää myöhemmin. Siinä on hieno elokuva. Siis mä itse asiassa just nyt, kun tuli tuo jatko-osa, niin mä tänä kesänä katoin ekaa kertaa niin sen koko trilogia, tai se kakkososa ei ole niin virallisesti osa sitä, mutta niin katoin just 28 päivää myöhemmin, sitten 28 viikkoa myöhemmin, ja nyt kävin myös elokuvateatterissa katsoa tuo uuden, niin se kyllä, vaikka niin tänäkin päivänä katsoja on nähnyt niin paljon kaikkia niin zombijuttuja ja muuta, niin kuitenkin se 28 päivää myöhemmin tuntuu jotenkin tosi tuoreelta, tai siinä on jotenkin niin erilainen tunnelma kuin just perus tämmöisessä zombiviihteessä yleensä nykypäivänä on. Niin. Joo. Jep, ja sitten se on niinku, siis se tapa, miten se on kuvattu, mulla on yksi kaveri, kenen kanssa me puhutaan jatkuvasti 28 päivää myöhemmin elokuvasta. Me ollaan jotenkin molemmat ihan siis, me ei päästä yli siitä, miten hyvä elokuva se on. Mutta siis se, että mikä niinku, mä niinku osaan, niinku, että mä niinku ehkä tajunnut silloin nuorena, miksi tää on niin hyvä ja tällä tavalla. Ehkä se oli niin brutaalia sille, että se niinku zombit oli tosi, ne ei ollut zombeja, ne on semmoisia niinku virus, se tuntui jotenkin realistiselta. Mutta se, että se on niinku Lontoo, se tyhjä Lontoon kuvaus, ja sitten se, että se on kuvattu semmoisella digikameralla se koko elokuva, on ihan käsittämättömän nerokas juttu. Ja nyt se uusin on vissiin kuvattu, just tämä sama kaveri kertoo, että se on kuvattu iPhoneilla. Joo, kyllä. Toki aika hyvät linssit siinä on ollut, mutta joo. Siis joo, mä muistan, kun mä etin just 28 päivää myöhemmin, kun se ei oikein niin kuin ollut missään suoratoistopalveluissakaan, niin sitten just koitti, mä en muista mistä mä lopulta löysin siitä se versio, ihan laillisia keinoja pitkin, pitää clearata tässä, mutta sitten just niin kuin katsoi, että no niin, tässä on hyvälaatuinen versio, ja sitten katsoo, niin okei, no se on tosi jännä. Kyllä, että se on kuvattu niin kuin just tyyliin jollain 480p niin kuin digikameralla about, että se niin kuin näyttää samalta kuin YouTube-videot vuonna 2006 ehkä. Niin. Jep, se on tosi jännä, mutta mä en tiedä, että sillä on jotenkin tosi iso vaikutus siihen. Ja jotenkin tänä päivänä se on niin kuin tosi huonolaatuinen se elokuva, kun miettii, niin se on niin kuin, se tekee sitä jotenkin vielä brutaalimman siitä koko hommasta ja sitä katselukokemuksesta. Kyllä, ja ehkä se on myös se, että se niinku ei ole niin kliinisen oloinen sitten just sen takia, että se voisi olla jopa semmoinen vähän niin kuin found footage-tyyppinen, että niinku tavallaan joku paikan päällä olisi kuvannut se. Joo. Onko sulla sitten, sä mainitsit 28 päivää myöhemmin niin kuin kauhuelokuvien piirissä, niin onko sulla vielä erikseen jotain, kun sanoit, että kauhuelokuva dikkari, niin onko vielä jotain kauhuelokuvasuosikkia ton lisäksi, tai onko tuo on. Mä siis tosiaan, niin kuin, mulla on siis isoveli ja isosisko, ja meidän perheessä katsottiin niin kuin, meillä niin kuin, mulle jäi tosi paljon siis semmoinen, niin kuin, me katsottiin hirveänä niin kuin ulkomaisia elokuvia meidän kotona, ja veljen kautta jotenkin uppoudut, niin kuin, veli katsoi ihan hulluna kaikkiin Koenen veljeksien elokuvia, Tarantinoon tietenkin ja tämmöiseen. Ja sitten siskon kanssa me katsottiin ihan sikana just kauhuelokuvia. Ja Blair Witch Project, hauskaa kun sanoit ton found footage-juttu, niin Blair Witch Project oli tosi iso juttu. Mä muistan silloin ihan lapsena, kun mun sisko sanoi, että se on ihan se on oikeasti tapahtunut. Että se on niinku oikeasti hävinnyt, että se on niinku
olin varmaan ala-asteella, kun mulle näytettiin se eka kertaa ja mun sisko sanoi, että hei, tää on niinku oikeasti niinku nämä löydetty on materiaali. Mä menin nukkumaan mun äidin viereen, kun mua pelotti niin paljon. Mä olin ehkä 5. luokalla, kun mä näin sen ja se oli ihan siis super pelottava. Mutta ehdottomasti niinku kauhuelokuvista niin Blair Witch Project on pakko kyllä mainita. Mä tykkään myös poro. Mä oon siis Suomussalmen, meidän pihalla on poro tällä hetkellä. Tuossa on toi meidän kissa ja sitten poro on tossa. Joo, ja me ollaan saarella vielä kaiken lisäksi. Että hyvä, että ne on tänne eksynyt saareen. Poro tuinut saareen. Tämä kuulostaa joltain kauhuelokuva-alulta myös. Tää on niinku kauhuleffa alku, poro-homma. Mutta siis ehdottomasti 28 päivää myöhemmin Blair Witch Project 2 poroa. Niitä ei ole 1, niitä on 2 poroa täällä. Kohta alkaa ikkunat rymisemään siellä. Invaasio. Joo. Mulle sanottiin, että täällä on poroja, mutta ne on ihan tuossa pihapiirissä. Anyways, Blair Witch Project 28 päivää myöhemmin. Mä myös rakastan ihan semmoisia vanhoja niinku Carpenterin The Thing on tosi hieno elokuva ja sitten ehkä semmoisia, jos pitäisi sanoa tosi semmoinen ei niinkään ehkä semmoista horroria, mutta Polanskin toi Rosemary's Baby on myös tosi hieno elokuva, mitä mä nostan myös. Pakko nostaa tälleen edes mainita se, että miten hieno elokuva se on. Ja sitä kyllä voi pitää kauhuelokuvana, vaikka mä en ehkä pelottelisi sillä elokuvalla mitään. Se on vaan tosi hieno elokuva. Et siinä on tosi paljon se on vaan se on tyylikäs teos kaikin puolet. Se oli Netflixissä joitain vuosia sitten ja katsottiin puolison kanssa ja oltiin molemmat ihan super innoissaan siitä elokuvasta myös. Ja sitten, monta leffaa, Uhrilampaat, kaikki Halloween on tosi hyvä. Rakastan myös tosi paljon Alieneita, ne on mulle tosi iso osa mun. Mä tykkään, Alien ja Aliens on molemmat, että ne pitää katsoa kerran vuoteen, mutta Alien 1 etenkin, niin se on jotenkin sit se on vaan kuvakuvaltaan, se on vaan täydellinen teos ja iso kyllä kaikin puolin. Mutta nämä on tämmöisiä aika perinteisiä klassikoita, mitä mä nyt mainitsen tässä, mutta ne on ne on klassikoita syystä. Niin, juurikin näin. Eikö sulla Onni just ollut projekti nyt tästä alkuvuodesta, että sä katsoit nuo Alien-elokuvat? Joo, mä oon niitä kattelun läpi. Nyt mä oon nähnyt kaikki paitsi ne Alien versus Predator-jutut, niitä mä en ole vielä kattonut. Joo, ne ei vissi ole hirveän hyviä ne. Joo, ne on varmaan vähän menee sinne sellaiseen toimintamättöön enemmän kuin sit siihen, mistä Alien lähti. Niin. Mutta mä kuulun siihen porukkaan, jonka mielestä tämä Alien Romuluskin oli siis nyt hyvä leffa. Uusin. Ja nyt mä odotan innolla, kun Disney Plusalle on tulossa, onko se nyt tästä loppukesästä, niin Alien-sarja, jossa Alien tulee maapallolle. Wow, mä en tiennyt tästä. Onpa hienoa. Ja tää on sen takia kans makeeta, koska alun perin Alien 3 tarjottiin Renny Harlinille, ja tarkoitus oli, tai Renny Harlinin toive oli, että he tekisivät elokuva, jossa alienit tulee maapallolle, niin nyt se idea toteutetaan sarjan muodossa. Tosin ilman Rennyä. Niin, moi. Pitää kiittää kuitenkin. Niin, Alien 3 on kyllä, siis se on sitä puhuttu paljon silleen, että se on tosi ongelmallinen ollut vissiin koko, eikö David Fincher ohjannut sen, ja se oli tosi ongelmallinen kaikin puolin, mutta se ei ole läheskään niin huono kuin siitä sanotaan. Mä katsoin sen myös silloin ehkä vuosi pari sitten sille, että katsotaan nyt, että mä en ole ehkä nähnyt tätä silleen lapsuuden jälkeen tai nuoruuden jälkeen, niin se ei ollut läheskään niin huono kuin mä jotenkin ajattelin se olevan. Joo, mä olin tosi positiivisesti yllättynyt. Mä katsoin sen kanssa toisen kerran tässä, joskus ihan alkukesästä, niin mä jotenkin, vaikka siinä on kaikkea vähän tyhmää, niin silti se on tosi persoonallinen. Jotenkin siinä on rohkeata tyyliä, viedään ihan uusia suuntia sitä koko Alien meininkiä. Siellä on hauskoja niitä tavallaan Alienin point of view kuvattuja jahtauksia pienillä käytävillä, jotka jollain tavalla on mun mielestä vähän jäänyt kyllä semmoiseen kauhukuvastoon sitten sen jälkeen.
Niin, ehdottomasti, kyllä. Mutta siinä on ihan kauhea CGI. Hyi, se on ihan hirveä. Niin, se kyllä pilaa tosi monta asiaa aina, mutta Ja mikä se 4. on, kun siinä on se Winona Ryderi, niin se menee tosi hämmentäväksi kyllä mun mielestä. Mutta siinä on yksi tosi hieno kohtaus. Siinä on semmoinen, että ne sukeltaa sinne veteen ja ne yrittää uida jotenkin sinne toiselle puolelle. Ne alienit lähtee uimaan niiden perään. Niin se oli semmoinen niin kuin vaikuttava kohtaus kyllä. Muuten tosi oudossa elokuvassa. Joo, se on kyllä varmaan oudoin alien. Joo. Mä ihan tyytyväisenä kuuntelen, siis mä en ole nähnyt edes ekaa Alienia, mä oon pakko myöntää tässä kohtaa. Joo. Ai. Mulla ei mitään tekosyytä, koska se kuitenkin löytyy helposti ja kaikki. Niin. En voi puolustaa itseni. Sen mä tiedän, että Miika ei oikein pidä kauhusta, mutta kun Alien ei mene sinne sellaiseen niin kuin Conjuring-tyyppiseen kauhuun, vaan mun mielestä Alien on niin kuin enemmän niin kuin tieteistrilleri. Vähintään toinen jalka on tieteistrilleri puolella ja toinen jalka on sitten kauhua, mutta se on tosi eri. Se ei tavallaan silleen ole, niinku, tämä on tosi outo, mutta se ei ole niinku etenkin eka Alien, niin se ei ole silleen niinku epärealistinen millään tavalla. Se on jotenkin hirveän perusteltua kaikkien teko siinä niinku asiassa. Se on niinku, siinä on niinku semmoinen rahtilaiva, joka on tulossa niinku hakemassa jotain toiselta planeetalta, niinku, mitä ne olisi hakemassa siinä? No, mutta se on rahtilaiva, joka saa semmoisen hätäsignaalin, että täällä on jotain, ja ne menee tarkastamaan sen, ja yhden naamaan tulee semmoinen facehackeri. Ja ne siis mikä siinä on, mun mielestä mikä siinä leffassa on ehkä parasta, on se, että miten fiksuja kaikki hahmot siinä elokuvassa on. Siinä on semmoinen kohtaus, missä siellä on semmoinen yksi tyyppi, tämmöinen tiedemies, joka, nyt spoilaan, on oikeasti ei ole ihminen, vaan se on tämmöinen androidi. Sori, mä spoilasin, tää on nyt ihan ei se haittaa. Mä oon varmaan kuullut tuosta elokuvasta jo kaiken, mutta joo. Mä oon pahoillani. Mutta mikä siinä on sille, missä me ollaan aivan näyttelijän työn ytimessä, on silleen, että siinä on se kaksi tyyppiä on tulossa, että hei, päästäkää meitä takaisin sisään tähän avaruusalukseen. Täällä on joku oli jo meidän kaverin naamassa kiinni. Ja siellä on siinä Sigourney Weaver, joka on tietenkin päähenkilö siinä, joka on tavallaan tämmöinen, joka on siellä aluksen sisällä. Ja se on protagonisti, se on se päähenkilö. Ja se sanoo, että ette vittu ota sisälle tätä tyyppiä. Ja ne muut on sille, että totta kai te otetaan sisälle, että tämä on pakko ottaa sisälle, että tämä on meidän kaveri ja sillä on joku outo asia sen naamassa. Me tarvitaan, ja se sanoo, että ette varmasti ota, ja yksi niistä painaa nappia, että se tulee se ovi, ne aukeaa se ovi ja ne tulee sisälle, ja ne rupeaa tutkimaan sitä, että sillä on naamassa, ne ei saa sitä irti siitä naamasta, ja se tyyppi vaipuu koomaan, ja ne tutkii sitä. Sen jälkeen siinä tulee semmoinen tosi hieno kohtaus, jossa ei ole mitään kauhua, siinä ei ole mitään huutamista tai mitään, vaan siinä on Sigourney Weaver juttelee sen toisen tyypin kanssa, jota tutkii sitä asiaa sen naamassa, ja se sanoo tosi rauhallisesti, käyt keskustelua, että hei, miksi sä päästit ton sisälle, että et sä voi ohjekirjassa lukea, että sä et saa päästä sisälle tätä tyyppiä. Ja se toinen tyyppi sanoo, että joo, mutta se on meidän kaveri, että mä en pakko päästä se sisälle. Ne puhuu 5 minuuttia sille puolin ja toisin, toisilleen, että sä oot väärässä, ei kun sä oot väärässä. Ja mikä siinä tosi hienoa on se, että ehkä 5 kertaa katsonut se elokuva, mä tajuan, että kumpikaan näistä ei ole väärässä. Ne on kaikki niin älykkäästi kirjoitettuja hahmoja, jotka tekee vaan ja ainoastaan älykkäitä ratkaisuja, päätöksiä. Ja silti ne on ihan kusessa siinä, koska se alien on niin mahtipontinen olento siellä. Niin se on kaikin puolin siis 5/5 elokuva myös sen takia, että ei ole yhtään tyhmää hahmoa ja silti kaikki menee ihan päin helvettiä. Ja kukaan ei tee mun mielestä tyhmiä päätöksiä, millään tavalla tyhmiä ratkaisuja. Että mä olisin kuollut silleen 100 päivää ennen niitä muita siellä. Mun älykkyysosamäärällä. Ja samoin ehkä, jos te olette katsonut Carpenterin Thingin, jossa on vähän samanlainen systeemi, että siellä on tavallaan ihmisten sisään tulee tämmöinen avaruusolio, joka muuttaa niitä tyyppejä, ja ne ei ihan tiedä, että kenen sisällä se on, niin siinäkään ei ole yhtään tyhmää hahmoa, ne tekee vaan ja ainoastaan tosi fiksuja päätöksiä koko ajan, ja silti ne on ihan paineen alla. Niin noi on hyviä esimerkkejä hyvästä kauhuelokuvasta, että siellä ei ole niitä idiootteja
siellä niiden keskellä, vaan on kaikki fiksuja tiedemiehiä, jotka osaa niiden duuninsa tosi hyvin, ajattelee rationaalisesti, puhuu rationaalisesti toisille tyypeille, ja silti se ei niinku riitä. Niin sen takia mun mielestä Thing ja Alien on, niinku pitää nostaa sille, että ne ei ole ainoastaan niinku maailman parhaimpia kauhuelokuvia, ne on maailman parhaimpia elokuvia, koska ne on niin hyvin kirjoitettuja ja niin hienoja hahmoja. Mutta toi on just mun mielestä pelottavinta aina just tuo, että vaikka kaikki olisi tosi päteviä nuo ihmiset, niin sitä on just vasta se semmoinen uhka, että sille ei oikeasti maha mitään, että vaikka oikeasti yrittää kaikkensa. Kyllä, kyllä. Tähän sitten niin kuin elää alieneiden mittaa, että ensimmäisessä Alienissa on nimenomaan, kun on niin kuin oikeasti tämmöisiä tolkun ihmisiä, mutta sitten heti Aliensissa, jatko-osassa, on niin kuin jotain merijalkaväkeä, sellaisia niin kuin militantteja, sotahulluja ja muita, niin se homma, niin kuin dynamiikka muuttuu tosi paljon. Ja sitten Alien 3:ssa mennään taas niin kuin äärimmäiseen niin kuin vankilaan. Ja siellä ympäristössä taas on sitten pyöritellään sitä, että pystyykö nämä ihmiset niin kuin hyvyyteen vai onko ne jotenkin siis vaan täysiä taparikollisia. Niin. Etenkin 2 on mun mielestä vielä silleen niin kuin tosi perusteltu ja hyvä jatko-osa. Tietenkin se on James Cameron on tosi taitava ohjaaja, niin kuin, ja siis siitä tulee mun mielestä 2 on tosi hyvä, mutta se ei ole enää, niin kuin, mä en näe sitä niin kuin samalla tavalla kauhuna kuin sitä ekaa, että se on tosi toiminnallinen ja ihan älyttömän niin kuin hyvään suuntaan veivät sitä Alienia. Se on niin kuin oikeasti semmoista Terminaattoria. Semmoista Terminaattor-meininkiä tosi paljon. Se ei ole enää kyllä niin kuin oikein kauhua nähnytkään, mutta silti kuitenkin kunnioittaa sitä maailmaa, ja se mun mielestä on nimenomaan se, että ei pidä kopioida sitä, mikä aiemmin tehty hyvin, vaan yrittää viedä se johonkin uuteen raikkaaseen suuntaan ja tutkia, että mitä siitä tavallaan aihiosta syntyy sitten. Niin, kyllä. Mutta se on myös se, niin kuin kertoo, niin kuin James Cameron on selvästikin hyvä elokuvan tekijä. Se niin kuin tietää, mikä tässä toimi tässä ekassa, ja se on selvästikin saanut hyvän idean, mihin suuntaan se haluaa viedä. Tämä on Alien, siinä on 1 Alien, ja seuraavaksi niitä onkin ihan sikana, ja miten sitten niiden kanssa toimitaan. Niin se on kyllä niin kuin tosi hieno niin kuin, mun mielestä se 3 en laittaisi millekään listalle, että olisiko se, niin kuin, ei se mun mielestä ole hyvä leffa. Se ei ole läheskään niin huono, mitä sanotaan, mutta ei se, niin kuin, se menettää, siinä niin kuin menetetään jotain tosi ainutlaatuista, mitä ekassa ja tokassa on. Eli jos pitäisi sanoa, niin kattokaa Alien 1 ja 2, ja sitten sille niin kuin, pitäkää viikon taukoa ja kattokaa vähän silleen niin kuin eri silmällä niitä jatko-osia, koska se lähtee niin oudolle polulle. Mutta se 3 premissi on tosi hyvä. Että se on niin kuin, mä en tiedä, mulla on tosi ristiriitaiset fiilikset siitä leffasta, koska siinä on tosi hyviä ideoita ja tämmöistä. Että se on niinku, se on varmaan monen asian summa, miksi se on niin silleen niinku ristiriitainen se katselukokemus katsoa sitä leffa. Mä en ole yhtään Alienia nähnyt, mutta mä oon nähnyt Xenomorphin silmästä silmään. Ai ja, missä? Tuo on hyvä tapa aloittaa lause. Mutta siis Frankfurtin elokuvamuseossa on niinku semmoisessa lasikaapissa semmoinen Xenomorph-malli, joka on niinku sen HR, mikä Giger. Mä en halunnut sanoa sitä tolleen, mutta hänen suunnittelemaan, en tiedä, onko se myös hänen niinku tekemä se nukke, mutta se on kyllä tosi kuumottava, niin vaikka se on, tietää, että se on proppi ja muuta, mutta se on niin yksityiskohtainen, että se vähän just semmoinen, että se voisi minä tahansa hetkenä vaan räpäyttää vaikka jotain silmiä tai liikuttaa rajoja, niin huhu. Hei, nyt kun sä Mika mainitsit tuon Gigerin, niin mun on ihan niin kuin pakko vielä, kun Alienissa tosi outo semmoinen, joskus mä tutustuin vähän Gigerin taiteeseen ja niin kuin tajusin, että siis tää on niin kuin pelkkiä peniksiä ja penetraatiota, nämä kaikki. Ja Alienin päähän siis on vaan penis niin kuin käytännössä, joka osoittaa taaksepäin. Ja sitten kun katsoo, sori mä vietän tosi outoa suuntaan. Mutta ei, tää on hyvä. Nyt mennään oikein, nyt mennään ytimeen. No niin, jatka vaan. Mutta sitten kun katsoo Alienin niin kuin leffoja, niin se on, ne lavasteet muut on täynnä kaiken maailman siis sukuelimiin viittaavia muotoja ja erilaiset, niin kuin, joku kuvaili, että Aliens-elokuvassa se on niin kuin, sano vaan, että tämä sotilasryhmä siis niin kuin penetroituu Alienin niin kuin pesään. Niin. Ja lopuksihan sinne päädytään sinne niin kuin
käytännössä tuhoamaan emo-alienin niin kuin kohtu Kyllä. ja kaikki. Kyllä, pitää paikkaansa. Ja tämmöinen, niin että siinä olisi tämmöinen metafora tällaiseen johonkin, joka on sitten otettu suoraan, niin kuin, tai inspiroitunut suoraan sen Gigerin taiteesta. Ja sitten kun katsoo vaikka uusintakin alienia, niin se, miten siinä näytetään alien, tämän xenomorfin syntymä, niin se on kyllä siis, se on jo niin ilmeistä viittausta johonkin penetraatioon ja muuhun. Kaikki. Se on tosi villi ja outo ja limanen. Ja mielenkiintoista. Miika ei kestä. Villi, outo ja limanen. Hei, mun pakko sanoa, mä näin siis se uusimman Alienin Hämeenlinnan elokuvateatterissa. Tämä on tosi outo juttu. Mä yritän kertoa tämän pähkinänkuoressa. Me kuvattiin siis tätä Somekingin-sarjaa viime kesänä Tampereella ja Valkeakoskella. Enimmäkseen Valkeakoskella. Ja niin kun mun puoliso oli ihan viimeisillään raskaana. Me jouduttiin siirtämään meidän synnytys Hämeenlinnaan Helsingistä syystä, että mun kuvaus, mä olin Somekingissä, mä olin jokaisessa kohtauksessa, mä en päässyt pois sieltä, me käytiin tuotannon kanssa, ohjaajan kanssa käytiin läpi tätä, että miten me niin kuin toimitaan, että ne ei voi pysäyttää tuotantoa sille, että mä lähden synnytykseen, ja se ei vaan ollut mahdollista, löydettiin semmoinen hyvä tapa, että mun puolison suvulla on mökki Hattulassa Hämeenlinnan, ihan 5 minuuttia siitä sairaalalta, joten mun puoliso ja hänen äitinsä meni sinne Hämeenlinnan, mökille, ja mä ajoin sitten niin kuin aina kuvauspäivän päätteeksi, ajoin mökille ja lähdin sieltä aamulla kuvauksiin ja tällä tavalla. Ja mitä tapahtui, niin jotenkin meidän manifestointi meni meidän lapselle mahaan, koska hän tuli 2 viikkoa myöhässä. Ja meidän kuvaukset loppu, mutta me ei siirrytty enää sitä synnytystä takaisin Helsinkiin, vaan me oltiin Hämeenlinnassa siellä mökillä niin sanotusti jumissa. Ja me ooteltiin koko ajan, että milloin se lapsi niin kuin tulee. Päivä ennen, me sitten lopulta ehkä niin kuin käynnistettiin se synnytys, mutta siis mitä tapahtui oli se, että me mentiin. Mä en tiedä, onko mun puoliso hirveän ylpeä, että mä kerron julkisesti näistä jutuista, mutta kerronpa. Mä odotan, että miten tää Alien liittyy tähän. Mun puoliso tietää mun rakkauden Alien elokuviin. Ja hän oli sille, että hei, tehdään sillä tavalla, että mennään sieltä mökiltä. Se käy äitinsä kanssa shoppailemassa Hämeenlinnan keskustassa ja meissä katsoi se uusin Alien elokuva. Ja sitten mä menin yksin katsomaan jonnekin päivänäytöksen uusinta Alien-elokuvaa. Ja siinä on yksi hahmo, joka on raskaana siinä elokuvassa. Ja se lopulta synnyttää semmoisen se synnyttää semmoisen alienin ihmisen, semmoisen sekoituksen, joka tulee sille vitsin verisenä pois sieltä. Ja se syö sen äitin. Sitten mä olin silleen, että ei vittu. Mun ei olisi pitänyt katsoa tätä. Tämä oli niinku tosi traumatisoiva niinku verinen kohtaus. Ja tämä oli ihan kauhea. Ja sitten me niinku seuraavana päivänä me mentiin synnytyssaliin. Ja sitten mun lapsi syntyy lopulta pitkän uurastuksen jälkeen. Ja mä mietin sitä, että tämä on ihan niinku sitä elokuvasta. Ja se tuli, ja sitten se käännetään se lapsi tällä tavalla, että se on vähän niin kuin minun näköinen, semmoinen outo, harmaa, minun ja mun puolison näköinen ihminen, joka vaan tuijottaa silleen mun silmillä tällä tavalla. Ja se oli mulle niin kuin, mä mietin, että niin kuin Alien jäi tosi pahasti. Niin kuin, mä katson sen tosi väärään aikaan sen elokuvan, kun mä katson sen päivää ennen. Mutta sillä on iso merkitys nyt liittyen mun esikoisen syntymään. Mä oon tällä uudella Alien elokuvalla. Tämä oli mieletön tarina. Joo. Se loppukohtaus on kyllä, siis jokaisessa Alienissa on sellainen loppuhuipennus, jossa tapahtuu jotain niin kuin vähän fucked up tai jotain. Joo. Niin se kyllä siis, joo, voin kuvitella, että huhhuh. Sä vastasitkin meidän seuraavaan kysymykseen, mikä täällä oli, että mikä on huono elokuva katsoa ennen niin kuin synnytystä, niin se tulikin tässä. Joo, niin se on toi Alien. Ja mikä on hauskaa, synnytyksen jälkeen, pakko mennä vielä pidemmälle, että synnytyksen jälkeen meillä oli semmoinen perhehuone, me oltiin siellä niin kuin ehkä
2 tai 3 yötä oltiin siellä. Tietenkin mun puoliso on tosi väsynyt ja se nukkuu. Se oli tosi väsynyt, se meni nukkumaan. Ja mulle niinku opastettiin, että miten se kapaloidaan se lapsi ja se on mun rinnalla. Ja sitten mä olin silleen niinku sen lapsen kanssa näin. Ja sitten ainut mitä pystyi tekemään TVtä katsoa. TVstä tuli Uhrilampaat. Ja ensimmäinen leffa, mitä mä katson mun päivän vanhan lapsen kanssa, Uhrilampaat, jossa Hannibal Lecter leikkaa jonkun naaman ja laittaa sen niin kuin oman naamansa eteen, että se pääsee karkuun sieltä. Ja se oli niin outo kokemus. Silleen kaikki nuo verisimmät asiat tapahtui siinä niin kuin verisen synnytyksen ennen ja jälkeen. Ja se oli niin kuin... Mä oon kertonut tosi paljon tätä Alien ja Uhrilammas-kokemusta, että mä en enää ikinä pysty katsoa niitä elokuvia samalla tavalla tämän jälkeen, mitä mä oon puhunut tutuille ja perheille ja kavereille tässä. Mutta se Uhrilampaan jälkeen mä laitoin sen mun lapsen sille, että ei, nyt mun on pakko myös nukkua. Ja sitten siinä meidän sängyn vieressä oli semmoinen läpinäkyvä semmoinen tavallaan semmoinen mihin se lapsi laitetaan nukkumaan silleen näin. Ja mä laitoin sen tällä tavalla ja se sieltä läpinäkyvästä sieltä kehdosta katsoi mua tälleen tosi kuumottavasti edelleen niillä mun silmillä. Ja. Se oli ihan Hannibal Lecterinä siellä. Se oli ihan siinä tosi paljon semmoinen Hannibal Lecter viba siinä. Joten mä sanoisin, että Uhrilampat ja Alien niin synnytyksen aikana, että älkää kattoko, että kaikkea muuta kivaa ja tämmöistä, vaikka jotain tosi romkomia tai jotain muuta vastaavaa, niin ne on ehdottomasti ne asiat. Joo, tuosta puuttuu enää, että saisit jonkun Eraserheadin kattonut David Lynchiltä, jossa... Kyllä, joo, just näin. Ei hitto. Mä en tiedä, mitä kysyä enää tuon äskeisen tarinan jälkeen, mutta ehkä mä koitan ohjata keskustelua jotenkin eri suuntaan vielä. Et nyt vielä kun eletään tätä kauneinta Suomen kesää, no ei ehkä tänä vuonna ollut kaunein Suomen kesä tähän mennessä, mutta sä mainitsit, että tuon Tohtori Outolemmen katoit niinku kesällä, mutta onko sulla jotain semmoista niinku suosikki kesäelokuvaa, vaikka mikä tulee useimmin katsottua vaikka joka kesä tai joku semmoinen, mikä on jättänyt semmoisen lähtemättömän kesäfiiliksen, tai mitä sä katot, kun haluat sitä kesäfiilistä? Hyvä kysymys. Ei varmaan ole. Kesällä tulee silleen, niin kuin, etenkin nyt vanhempana. Silloin nuorempana oli paljon tapana silleen, niin kuin, kun vanhemmat lähti mökeille ja tämmöistä, mökille lähtivät, niin meni makuun ja vuokras kasan leffoja kavereiden kanssa ja katsoi niin kuin yötä päivää. Mutta niin kuin, ei ole ehkä niin kuin suoranaisesti semmoista niin kuin lempparia. Ja nykyään kesäsi ehkä katsoo vähemmän elokuvia, miten niin kuin ehkä syksyisiä ja talvisia. Että kyllä se niin kuin ehdottomasti kesä menee enemmän niin kuin ulkona olemisessa ja niin kuin matkailussa ja tämmöistä. Valitettavasti se niin kuin kesä ei ole enää sitä niin kuin parasta, otollisinta elokuvien katsomisaikaa. Mutta nuorempana niin kuin musta tuntuu, että muistan, kun mun kaveri halusi näyttää, mulla niin Suomi-leffat on aina ollut vähän sillä, että ne on vähän jäänyt niin paitsioon mulle. Mä en tiedä, johtuuko se niin kuin siitä, että on niin kuin kasvanut tosi paljon niin kuin ulkomaalaisten elokuvien äärellä. Ja suomalaiset elokuvat tuntuu jotenkin semmoiselta, no ainakin nuorempana tuntui silleen, että tavallaan mä en päässyt karkuun semmoista, niin kuin, se ei ollut tarpeeksi semmoista eskapismia itselleni, vaan se oli enemmän, että nyt katsotaan suomalainen elokuva ja tämmöistä. Ja sitten kun on tullut alalle ja tekee niin kuin, itsekin kuvaa asioita ja on niin kuin ollut mukana TV-sarjoissa ja elokuvissa, niin tavallaan sitten sitä kautta sitä on tullut semmoinen, niin kuin mä en osaa katsoa suomalaisia elokuvia silleen niin kuin huvin vuoksi. Että mä katson niitä, koska tää on nyt se, missä nää, ja tää on nyt se, koska tän on ohjannut tää ja tää. Ja Suomessa tehdään, mikä on tosi jännä, että Suomessa tehdään tosi hyviä elokuvia. Ja Suomessa on tosi taitavaa porukkaa. Etenkin nykyään sitä niin kuin tosi ilo katsoa niin kuin kotimaisia elokuvia, mutta mä en pääse sitä omaa ammattiani silleen karkuun aina. Kun on silleen, ai tässä on mun kaveri tässä. Mä en tiennyt, että se on tässä mukana, että se on tommosta nykyään. Mutta Suomessa on tehty tosi hienoja elokuvia. Mun kuulokin tippuu. Suomessa on tehty myös, niin kuin mulla on yksi toinen kaveri, joka katsoi vaan ja ainoastaan Suomi-leffoja. Ihan pelkästään suomalaisia elokuvia. Se ei ikinä katsonut niin kuin ulkomaisia elokuvia. Se ei ollut ikinä nähnyt mitään. Joo. Ja sitten mä olin sille, että mitä ihmettä. Ja hän sanoi, että Elias, sun pakko nähdä. Tämä oli juhannus. Ja hän sanoi, että sun pakko nähdä Emmauksen tiellä, Markku Pölösen elokuva.
Ja se on kuvattu, mä en tiedä, ootteko te kuullut siitä. Siinä on Tommi Korpela. Siinä on siinä on Tommi Korpela, Peter Frans, siinä on Puntti Valtonen, ketä kaikkea siinä on. Niin se leffa on kuvattu yhdessä päivässä. Se on yhdessä päivässä kuvattu elokuva. Ja siinä on ihan sikana semmoisia pitkiä ottoja. Siinä on ihan sikana niin kuin pilalle menneet, että Peter Frans rupeaa nauramaan ja se jotenkin peittelee sitä ja se jatkaa sitä niin kuin juttua. Ja se on mulle semmoinen, että jos mä haluan tämmöisen Suomen kesämoodiin ja kesällä pitää katsoa, niin ehdottomasti Markku Pölösen Emmauksen tiellä. Se ei ole ainoastaan yksi parhaimmista kesäleffoista, mutta se on yksi parhaimmista suomalaisista elokuvista ikinä. Se on aivan fantastinen. Ja se, että se on tehty päivässä, yhdessä päivässä kuvattu se elokuva, tekee sitä vielä kahta niin kuin hullumman. Siinä on niin kuin hienoa, että niin kuin kuvauksissa on aina kiire, aina. Niin miten on mahdollista, että tekee päivässä elokuvan silleen? Se on aivan crazyä. Mutta se on ehdottomasti semmoinen kesälemppari elokuva, ja Markku Pölösen elokuvat muutenkin on ihan superhyviä. Ja niissä on aina jotenkin, hyvin moni niistä perustuu jotenkin kesään, ja siinä on jotenkin Suomen kesämeininki. Niitä mä kyllä rakastan tosi paljon katsoa. Et kiitos vaan mun kaverille, joka tutustutti mut Markku Pölösen maailmaan. Mutta toinen, jos pitäisi sanoa, niin kyllä Tappaja Hai. Siinä on tosi paljon kesäfiilistä. Se tuo kesän mulle myös. Okei, hyvä, että mainitsit Tappaja Hain, koska siis me tehtiin jakso kesäelokuvista, ja kun Tappaja Hai on tää niinku OG-kesäblockbusteri. Kyllä. Niin me ei mainittu sitä kertaakaan, niin meille tuli pari kommenttia. Joo, ei, koska meillä oli niinku tosi henkilökohtaiset listat, niin sitten tuli pari kommenttia siitä, niin me saatiin nyt se korjattua tätä kautta. Tämmönen oikaisu. Hienoa. Hyvä. Mutta Tappaja Hai on mun mielestä nimenomaan kesäleffa. Ja mun mielestä se tuli silloin 70-luvulla, kun se tuli ulos, se tuli kesällä ulos. Se oli niinku semmoinen kesän mikä se on? Blockbuster. Blockbuster. Kiitos, Blockbuster. Kiitos. Ja se, eikö se ollut sillä aika jymyhittikin silloin aikoinaan? Olihan se siis valtava hitti. Ja mitä Spielberg on sanonut, että katuu sitä leffaa, koska ihmisten fiilikset niin kuin haikaloja kohtaan on niin kuin muuttunut vihamieliseksi sen elokuvan ansiosta. Niin kuin. Joo. On ollut iso vaikutus kyllä, jätti leffa. Niin, se on aivan fantastinen. Se on todella hieno elokuva. On. Mun on pakko nyt sanoa nopeasti, kun ollaan Tappaja Haissa, että mun yksi ehkä elokuvahistorian parhaimmista kohtauksista on, kun ne 3 ryyppää siellä veneessä ja sitten ne kertoo, että mikä on pahin haava, mitä kelläkin on. Ja sitten se yksi tyyppi rupeaa kertoa sitä tarinaa, kun se laiva uppoaa ja ne on siellä veden varassa ja yksi kerralla hai syö niitä miehiä ja tämmöistä. Se on hieno ja intensiivinen kohtaus. Spielberg on kyllä tommosten mestari. Kyllä, ihan fantastinen. Itse asiassa tosi hauskaa, että mainitsit nyt ton, mikä tuli ainakin itselle uutena tuttavuutena tuo Emmauksen tiellä, ja sanoit, että se on kuvattu päivässä, koska me tiedetään, meillä on sisäpiirin tietoa, että sä oot osallistunut meidänkin tavoin tähän Uneton 48 lyhytelokuvakilpailuun, jossa on päivän sijasta onneksi 2 päivää aikaa tehdä alusta loppuun, ja ei tarvitse tehdä pitkää elokuvaa, vaan lyhyt elokuva, niin muistatko sä, että milloin oli eka kerta, kun sä oot osallistunut siihen, tai muistatko, mistä se lähti se halu osallistua siihen? Mä oon joskus osallistunut silloin vuosia sitten johonkin random porukan hommaan. Mä en ollut näyttelyssä, mä olin siellä niinku kameran takana niinku pyörimässä, ja tämmöistä, en koe, että se oli millään tavalla mun heiniä. Ne vaan pyysi niinku porukkaa ja mun kaveri sanoi, että hei, Elias, mene sä tähän näin, ja mä menin siihen. Mutta tää me perustettiin ihan tämmönen joukkue, tai tämmönen tiimi nimeltä Soijamakkaravarkaat. Yksi niistä kavereista, kenen kanssa me puhutaan koko ajan Alienista ja 28 päivää myöhemmin elokuvasta, Peetun kanssa. Sitten siinä on Pyry Äikä, joka on mun tosi hyvä ystävä. Teakissa oltiin samalla luokalla, ja sitten Samuli Kivelä, joka on oululaislähtöinen muusikko. Me 4 perustettiin tämmöinen joukkue nimeltä Soijamakkaravarkaat, ja kaikki lähti yksinkertaisesti siitä, että minä ja tämä Peetu oltiin puhuttu pitkään, että me haluttaisiin tehdä jotain hulluja elokuvia, omia juttuja. Ja se Peetu ehkä sanoi siitä, että no miksi me vaan mennään Uneton 48. Että se on semmoinen, sitten jos me mennään siihen, niin sitten me ei ainakaan voida olla tekemättä sitä. Että sitten meillä annetaan, sitten meillä annetaan ohjeet,
ja sitten meidän on pakko niin kuin toimia. Ja se oli semmoinen, että okei, me lähdettiin tämän Peetunkaan kahdestaan, ja sitten mä sanoin, että hei, kysytään Pyryä, ja sitten kysytään tätä Samulia mukaan. Meille tuli tämmöinen niin sanotusti Kottin bändi. Ja me rakastuttiin siihen toimintaan ihan totaalisesti, ja me osallistuttiin siihen viime vuonna eka kertaa. Okei, joo. Ja me saatiin aiheeksi Ash, ja me tehtiin tämmönen että Pikachu ja Ash Ketchum menee Uberillä ja menee Bulbasaurin luo ja ampuu Bulbasaurin, koska se haluaa ulos pelistä, että se ei enää jaksa mennä siihen pokepalloon. Niin tää oli se meidän juttu. Mutta siitä se kaikki alkoi, ja me ollaan puhuttu, että kyllä me niinku aiotaan taas ensi vuonna osallistua, se on niin hauskaa. Se on kyllä ihan sika hauska kilpailu, ja just mä veikkaan, että meillä on vähän isompi tiimi, mutta se motivaatio on ollut isosti tuo, että niinku, silloin ainakin tulee tehtyä se jo lyhyt elokuva. Nimenomaan. Annetaan joku semmoinen, niinku, mistä lähteä, ja sitten vielä on se aikarajoite, mutta siis toi on ihan huikea tuo lyhyt elokuva, mistä puhut, tuo Valitsen sinut. Kyllä. Sehän löytyy Vimeosta, niin kuin nuo muutkin Uneto-elokuvat, niin suosittelen kyllä sen katsomaan. Siinä on siitä tuli hieno. Yksi vuorosana, mitä mä tulee joskus siteerattua, mikä on vaan se, että te olette siinä Uberin kyydissä ja istutte siellä sen Pikachun kanssa ja sä tajat vaan sanoa, että kato vittu kissa. toi on niinku semmoinen hyvä kuolematon, yllättävän moneen tilanteeseen. Joo, kyllä. Sopiva lainaus. Joo, mä en tiedä, mä en muista, kun me porukalla ohjattiin, porukalla kuvattiin se ja tällä tavalla ja ideoitiin se yhdessä. Niin mä en muista, mikä se oli, että mihin se liittyi, mutta se tuntui sitten, kun katsoi sitä pätkää, me kaikki naurettiin sille repliikille, niin se tuntui, se tuli tosi outo viba, että se sanoi jotain tommosta. Mutta joo, kiva, että se on osunut. Se on osunut, ja musta on jotenkin hauska vielä, että voi alkaa niinku miettimään, että ajattelee, että sit samassa maailmassa on kissoja ja pokemoneja, että on niinku normieläimiä ja pokemoneja. Että hän luo syvyyttä tähän, tämä oli varmasti harkittu. Niin, joo, siinä on jotain semmoista outoa psykologiaa se luo siihen ehdottomasti. Joo. Mehän ollaan Miikan kanssa oltu sillä tavalla onnekkaita, että me ollaan nähty tämä Valitsen sinut siis ihan elokuvateatterissa. Ei, oikeasti? Kyllä, me oltiin Tampere Filmfestivalilla siellä Uneton näytöksessä ja siellähän se pyöri. Joo, siellä me oltiin. Me tultiin Tampereelle katsoa sitä silloin ihan koko joukkueen kerran. Ja oli hienoa. Me päästiin finaaliin ja sitten me päästiin sinne Tampereen filmifestareille vielä valittiin se. Me oltiin kiertueella Valitsen sinut leffan kanssa. Joo, toi on kyllä hyvä. Mitä te olette tehnyt Unettomassa? Onko teillä ihan joukkue vai meettekö te silleen joka vuosi? Vai miten semi-vakiintunut joukkue, että aina vähän silleen plus-miinus 2 ihmistä riippuen aikataulusta. Et me ollaan nyt tehty 2 fiktioelokuvaa ja sitten 1 dokumentti sitten. Eli se on kyllä ollut ihan tosi mielenkiintoista, etenkin vielä se dokumenttikilpailu, ja meillä oli itse asiassa siellä Tampere Filmfestivaalin näytöksessä just tämä dokumenttielokuva, missä muun muassa minä menen tanssitunnille ensimmäistä kertaa elämässäni. Niin Hetkinen, eikö se ollut siellä Tampereen filmifestareilla myös? Joo. se oli todella hyvä. Joo, kiitos. Semmoinen niminen kuin Katseen alla, niin se jotenkin tuntui hienolta. Mekin oltiin siis kiertueella Katseen alla dokumenttielokuvasta. Ei tarvinnut nyt kauaksi lähteä, kun me asutaan täällä Tampereella, mutta kuitenkin. Okei, joo. Niin siis se on vielä loi niinku tason siihen lisää, koska ei ole ikinä tehnyt dokumenttia. Et ehkä on tehnyt just tommosia niinku fiktiolyhäreitä aikaisemminkin jonkun tyyppisiä, niin se oli vielä hauskaa, että sitten pitää 48 tunnissa niinku miettiä, että miten tämä edes tehdään, että niinku, mikä tämä prosessi on, kun tehdään dokumenttia. Niin. Mutta siitä tuli sitten ihan mukiin menevä, että pääsi sitten vielä näkemään se elokuvateatterissakin. Se oli tosi hyvä ja siis niin kuin mielenkiintoista. Mä en ikinä tietäisi, miten lähteä lähestymään dokumenttia. Se olisi niin tavallaan, että se pitää olla niin kuin totta sen asian ja se pitää niin kuin tapahtua siinä, että se on niin kuin, fiktiossa on sen verran, että sä voit niin kuin käsikirjoittaa, miettiä sen ja näytellä sen asian, mutta dokumentissa se tosiaan niin kuin se on sitten totta. Että se on tosi mielenkiintoinen lähtökohta. Ehkä me Soijamakkaran Varkaallakin joskus mennään siihen dokumenttiin. Se olisi hieno nähdä. Joo, se olisi kyllä, odottaisin innolla, että minkälainen tuote sieltä sitten tulisi. Niin.
Joo, oliko sulla Onni vielä tästä unettomasti jotain? No siis, sen verran, että just siitä, kun dokkari lähti tekemään, niin se oli vähän niin kuin, että piti olla vaan joku idea ja aihio, sitten mennään kuvaamaan ja sitten katsotaan, mitä kuvattiin ja siitä niin kuin syntyi sitten se. Että tavallaan pystyy vaan vähän yrittämään ohjata siellä kuvatessa sitä johonkin suuntaan, mutta sitten loppujen lopuksi sä et niin kuin voi määrätä ihmisiä tanssimaan vaikka tietyllä tavalla, kun heidän pitää tanssia just silleen, kun he tanssivat. Niin, ja just näin. Niin se oli sitten enemmän editissä syntyy ehkä se ja leffa lopulta. Mä muistan, kun me miettimässä sitä ideaa, niin sitten siinä meinas lähtee niin kuin samalla lailla kuin fiktiota lähestyy, että no hei, minkälaisia kohtauksia tässä voisi olla, tai niin kuin jotain aiheita. Niin sitten me vaan päätettiin, että ei, että nyt meillä on se idea, meillä on paikka, mihin me mennään kuvaamaan, että annetaan vaan kameroiden laulaa ja katsotaan, mitä siitä sitten tulee. Niin se oli kummallinen tapa lähestyä niin kuin elokuvan tekoa. Joo, varmasti. Tosi mielenkiintoista. Joo, ja meidän tiimin nimi on ollut tässä nyt kaikilla kerroilla tämä Kalevan liha ja kuva. Se on niin kuin meidän me ollaan vähän niin kuin teidän niin kuin vastakohta, jos te olette soijamakkaravarka, niin me ollaan niin kuin liha. Just näin, kyllä. Mutta joo. Meidän pitäisi tehdä joku symbioosi joskus. Meidän kahden joukkueen. Katsotaan, mitä siitä syntyy. Tuntuu, että se voisi olla, niin kuin, siitä tulisi jotain avantgardea, että jotain sellaista tosi taiteellista tai kummallista ehkä. Mutta ehdottomasti me tätä tarjous vastaan. Halusitte tai ette, niin sitten ensi kerran kun osallistutte, niin me vaan tullaan paikalle sitten 10 hengen tiimille. Joo, just näin. Mutta joo, toi on mahtavaa, että niin kun meilläkin nyt useampi vieras on ollut tiedettävästi niin tuossa Uneton jutussa, ja se tuntuu olevan Suomessa niin tosi iso juttu just silleen, koska ei ole muita tämmöisiä niin lyhytelokuvakilpailuja, mihin niin ei tarvitse tavallaan tuotantoyhtiötä tai tämmöistä, että pystyy vaan niin tekemään. Niin. Se on ehdottomasti, ja sitten kun on itse, ja kuten moni muu meidän joukkueesta on kasvanut silleen nuoruudessa tekemällä omia videoita, omia leffoja, niin se on hirveän tärkeää. Niin kuin meillä. Se on niin sieluruoka, että päästään tekemään. Ne on hirveän intensiivisiä ja lopulta aika stressaavia ne viikonloput, mitä me ollaan tehty, mutta se on hirveän hauskaa. Ja siinä on jotain, ollaan tosi luovuuden ytimessä kyllä, ja se on huippua hommaa. Ja sitten siinä on se, että mitä enemmän sä suunnittelet etukäteen, sitä vaikeampaa sitä tulee jotenkin. Että on parempi vaan silleen valmistautua henkisesti, että kalustot ja kaikki on valmiina, mutta sitten oikeasti menee se aihe edellä siihen hommaan. Se on tosi mielenkiintoista ja hauskaa kyllä. Ihan ehdottomasti. Itse asiassa nyt hauskaa, että mainitsit ton, että on tuommoista aikaisempaakin kokemusta tämmöistä tekemisestä, niin Sampo Batalo oli meille vieraana ja sanoi, että se on joskus pienenä kuvannut tämmöisiä niin kuin The Shining, jotain parodia-juttuja niin kuin omassa kellarissa. Tuleeko sulle mieleen jotain omia videoprojekteja tai tämmöisiä? Oletko sä ikinä tehnyt esimerkiksi YouTubeen jotain sketsejä? Toivottavasti mä en ole YouTubeen tehnyt mitään ihmeellisempää. Me tehtiin joskus jotain omia komediajuttuja, mutta silloin kun mä olin nuori, me tehtiin elokuvia. Joo. Ja ne oli ja sitten me tehtiin, kun me oltiin lukiossa mun Kajani-kavereiden kanssa, me tehtiin elokuva, ja sitten me näytettiin se semmoisella paikallisessa teatterissa. Ja me tehtiin tämmöisiä ensi-iltoja sinne ja tämmöistä. Me tehtiin niitä 3 kertaa, ja ne aina pohjautui johonkin tunnettuun teokseen. Mutta mikä niissä Kajani oli myös tosi hyvä paikka mulle kasvaa sen takia, koska siellä oli tavallaan, siellä ei ollut mitään tommosta, ja sitten itse sai tehdä niitä juttuja, ja itse kun oli sille, että hei, mä haluaisin tehdä tämmönen, niin siihen annettiin aina mahdollisuudet, ja annettiin aina avaimet, että joo, tehkää, ottakaa kamera, tehkää, ja tehkää mitä haluatte. Että se on aina ollut silleen, niin kuin Kajani, ainakin mun nuoruudessa se oli hirveän semmoinen kulttuuriystävällinen ja mahtava kaupungissa, niin kuin teatteria ja tämmöisiä niin kuin kulttuuria tuettiin, niin sitä pakko sanoa, että on käynyt myös hyvä mäihä, että on saanut kasvaa ja elää semmoista oman näköistä elämää myös pienessä kaupungissa. Mutta me tehtiin omia elokuvia ja se oli kyllä ihan superhauskaa. Okei, sä mainitsit, että oli 3 tuommoista ensi-ilta-hommia, niin muistatko sä niistä 3 yhden tai kaikki 3, että mikä niiden joku juoni tai se inspiraatio? Me tehtiin semmoinen kuin pöystiprojekti, joka oli niistä paras.
ja se oli se keskimmäinen, ja se oli niinku Blair Witch-projekti, mutta se oli pöystiprojekti, jossa ne tyypit menee tutkimaan dokumenttia, tekemään niinku jotain tämmöistä murhaa selvittämään, mutta se oli ihan tätä niinku komediaa, että se kertoo enemmänkin sitä kuvausryhmästä, kun ne asui jossain hotellissa pöystissä, ja se kuvattiin mun vanhempien talossa. Ja me oltiin siellä, me kuvattiin koko syksy sitä. Ja se kertoi enemmänkin, se leffa ei kertonut sitä murhan tutkimista, vaan kertoi siitä, että miten ne hengailee niiden muiden talon asukkaiden kanssa, jota näytteli se oli äärimmäisen hauska elokuva. Ja se kertoi yhdestä viikonlopusta, ja sitten se kaikki, siinä ei ollut mitään hirveän väkivaltaisuutta, ja ne ei kadonnut tai mitään vastaavaa. Mutta ne jo lopulta jotenkin selvitti sen murhan, tai jotain vastaavaa. Se oli ehdottomasti se paras niistä. Onko teillä jollain työryhmästä ja tallessa jossain? Tuleeko se on mulla DVDllä Helsingissä, ja mun pitäisi jotenkin laittaa se koneelle ennen kuin se häviää tai jotain. Et se on semmoinen kulttuuriteko, mitä pitäisi tehdä. Olisiko se sitten ensi kesänä, että Kajaaniin uusinta ensi-iltaan? Se on hieno. Ja jotenkin restoroitu versio tai jotain vastaavaa. 4K, niin. Just näin. Mutta kuulostaa just tosi hauskalta kavereen kanssa, vaan tulee idea, että hei, kyllä. Pitäisikö? Ja mahtavaa, että siihen on sitten ollut puitteet tolla tavoin, että pystyy lähteä tekemään myös. Se on, ja sitten se fiilis siitä, että se on jännä, että tätä on aika moni puhunut tästä, mutta kun on tehnyt vaikka hyvä esimerkki, tehtiin Jalmari Helander ohjasi semmoisen Californian Commando TV-sarjan joskus. Tämä oli just ennen koronaa tai jotain vastaavaa. Oltiin yksi kesä, kuvattiin sitä Keuruulla muistaakseni. Niin Jalmari Helander on hyvä esimerkki siitä. Ja todennäköisesti mä en ole Samppa Patelinkaan tehnyt mitään, mutta Samppa on kuulemma siis ihan, meillä on paljon yhteisiä kavereita ja Samppa on myös semmoinen leffafriikki tietääkseni. Mutta Jalmari Helanderi on myös semmoinen ihminen, kenen kanssa on nyt monesti tehnyt hommia. On hyvä esimerkki siitä, että se on leffafriikki, joka tavallaan ymmärtää elokuvia, ja siitä tulee semmoinen samanlainen semmoinen yhdessä tekemisen, hei vitsi, sanoisiko tämä tälleen ja tälleen, ja katsoo tolleen ja tämmöisiä. Ja hirveänä käyttää semmoisia Hollywood-referenssejä, niin siitä tuli tosi paljon, kun työskentelee tommoisten tyyppien kanssa, niin sitten tulee tosi paljon mieleen se oma nuoruus, kun teki niitä omia elokuvia. Ja miten, että hei, tehdään tämä siinä elokuvassa. Mä en tarkoita, että se on se paras tapa tehdä elokuvia, mutta silloin tulee kyllä semmoinen, että meillä on hauskaa tehdä sitä hommaa. Niin. Tämä kuulostaa just mahtavalta ja antaa kyllä innostusta ihan tällä ajatuksenkin tasolla, että kuulla, että on just tommosia myötämielisiä ihmisiä, joille elokuvat on ollut niin iso juttu, että sit pystyy tuolla tavoin johtaa sitä. Joo, kyllä. Olit sä Onni sanomassa jotain, puhuinko mä päälle taas? En mä ollut sanomassa mitään. Mä vaan päässäni hekumoin, että ihana kuulla Jalmari Helanderista. Mä arvasin, että sulla tuntosarvet nousi pystyy siinä kohtaa. Joo, kun mä oon samasta pikkukylästä kotoisin kuin mistä. Ai jaa, mahtavaa. Se on semmoinen tärkeä juttu, että Jokela maailmankartalle. Joo. No hei, mäkin on Joensuusta, mistä Markku Pölönen on kotoisin, koska en ole liitetty Joensuuhun. No niin, mahtavaa. Teidän paikkakunnalta on paljon merkittäviä, oikeasti hyviä ohjaajia. Kajaanista ei taida olla oikein ketään ohjaajaa. Nyt teatteriohjaaja Elias Keränen ainakin. Niin, semmoinen on kuullut semmoisesta. No niin, mahtavaa. Aivan legendaarinen tyyppi. No, mitä perusti sinne kesäteatteri ja ohjasi ensimmäisen teoksen niin. Siellä. Ja kuulemma leijuu sillä todella pitkään. Rakensi omin käsin. Niin, kyllä. Omin käsin. Ei päästänyt ketään muuta tekemään. Kantoi niin. Kaikki laudat teki paikalle. Kaikki vaatteet, ompeli öisin niitä vaatteita näyttelijöille. Ja... Niin, semmoinen on kulma sieltä, että ehkä kyllä. Törmäät joku päivä vielä häneen. Kyllä. Mutta ihan mahtavia juttuja myös tuosta tekemisestä, mutta mulla on vielä pari semmoista kysymystä, mitkä me itse kysyttiin, just mainitsit äsken Sampa, niin häneltäkin ihan tämmöisiä elokuviin liittyen vähän nopeitakin kysymyksiä, että nytten mikä on viimeisin elokuva, joka on saanut sut itkemään, tai
jollain tavalla niin kuin tuntemaan semmoisia tunteita, jos ei ihan itkua ole tirahtanut. Mun on pakko sanoa, että tämä vähän tylsää, koska mä palaan takaisin tähän 28 päivää myöhemmin maailmaan, mutta 28 vuotta myöhemmin yllätti sillä, että miten hauska se oli myös paikoitellen ja myös miten koskettava se oli. Kyllä mulla tirahti kyynel siinä elokuvassa. Mun mielestä siinä oli tosi koskettava hetki. Mä en viiti nyt spoilata se enempää, mutta se oli koskettava. Mä tiedän mistä sä puhut, ja siis mä voin sanoa, että mulla on sama, että se on ollut viimeisin, näin. Mikä on tällä tavoin. Mites Onni? Tuleeko sulle äkkiä mieleen? Mulla on täällä Letterboxdin mun päiväkirja auki ihan tätä varten, niin siis eikä tarvi pitkälle mennä, koska viime yönä katsoin Joachim Trierin The Worst Person in the Worldin. Ja se on hyvä. Se on tosi hyvä. Se tuli ihan vasta teemalta. Niin jo. Se tuli ihan vasta teemalta. Mä mietin, että näinkö mä sen jälkeen 28 vuotta myöhemmin. Okei, mutta se on ehkä kakkosena mulla, koska me katsottiin sen mökillä mun puolison kanssa. Me nähtiin sen elokuvissa ja nyt mä katson sen toista kertaa, kun se tuli teemalta tuossa alkukesästä. Se tuli kyynel kyllä. Se on hienoa. Siinä on monta paikkaa, jossa voi tosi eri syistäkin niin kuin herkistyä kyyneliin, ja siinä voi vaikka niin kuin tulla ihan semmoista onnentunteenkin itkua ja muuta, mutta itselle siinä oli sellainen aika tosi taitavasti tehty ja monivivahteinen niin kuin erokohtaus, jossa niin kuin pariskunta eroaa, niin siinä on niin monta tavallaan niitä, sen tavallaan kriisin semmoinen pikavaiheiden käynti. Kyllä. Niin se oli jotenkin niin hienosti tehty, että siellä sitten jotkut hetket kolahti tosi lujaa. Joo. Vitsi, se on hyvä elokuva. Joo, mä ymmärrän, siis toi on tosi hieno se kohtaus muutenkin, kun se nainen lähtee juoksemaan sinne jonnekin rinteille ja sitten se koko maailma pysähtyy ja se menee ja päättää, että hän jättää sen miehensä. Mulle se on tosi koskettava. Spoilataanko me nyt? Voidaanko me puhua sitä elokuvasta? Voidaan spoilaa, se on tarpeeksi. Okei, mutta se kun se entinen mies, se saa kuulla sen joltain yhteiseltä kaverilta, että se on sairastanut syöpään ja se menee moikkaamaan sitä sen entistä puolisoa sinne sairaala ja ne on siinä sairaalan siinä niinku pihalla hengailla niissä niinku penkeillä ja juovat kahvia ja se mies, miten se puhuu elämästä ja siitä, että hänellä ei ole mitään muuta kuin menneisyys, että hän ei ole nostalginen, vaan hänellä on vaan se menneisyys, mitä se, koska sillä ei ole enää tulevaisuutta, niin se on niin koskettavaa ja se on niin hieno, se on niin hienosti näytelty, ohjattu, kirjoitettu, se kohtaus, se ylipäätään se koko elokuva, niin vitsi, se on hyvä. Kannattaa käydä katsoa. Se on varmasti jossain Yle Areenassa tälläkin hetkellä. Niin. Se aina sinne tasaisin väliä jo ilmestyy. Että se on huikea. Mä tälleen pakko suositella nyt toistakin Joachim Trierin elokuvaa. Tänne hänen aikaisempaa elokuvaa tuosta Worst Person in the World. Tämä on vähän ollut vaikeasti löydettävissä, mutta mä näin sen, kun se oli Amazon Primeissa joskus vähän aikaa. Eli tämä Oslo August 31st, jossa on itse asiassa just tämä näyttelijä pääosassa, joka on tämä hahmo, josta äsken sanoit, että jolla on sit Worst Person in the Worldissa, todetaan tuo syöpä, niin siis se on, mä muistan, että mä itkin siinä elokuvassa ainakin, että samaa kaliberia ja samoja Oslon maisemia. Niin mahtavaa. Mä en ole nähnyt sen, mä en tiennyt sitä ohjeesta tai koko sitä jengistä mitään vielä ennen tuota elokuvaa, mutta pitää ehdottomasti ottaa haltuun kyllä muutkin leffat. Kyllä, jos jostain sai käsiinsä, niin kannattaa. Ja nythän hänellä on tulossa se, mikä tämä on tämä uusi elokuva nimi, joka Cannesissa sai suitsutusta tosi paljon tämä. Onko se tämä Sentimental Value? Juurikin se. Niin pitää kyllä mennä, jos Suomeen tulee leffateatteriin, niin pääsee varmaan itse. Varmasti tulee, kyllä pakko tulla. Joo. Ja oli siis tämän kesän Cannesin varmaan yksi odotetuin elokuva ja semmoinen haipatuin juttu, että toi todellakin on nyt niin kuin kolahtanut toi The Worst Person in the World sillä tavalla, että leffafanit kuumeisesti seuraa tämän Joachim Trierin uutuuksia. Kyllä. Onko se on norjalainen tyyppi? Joo. Mutta sitten vastapainona surulle, niin mikä on ollut teille viimeisin elokuva, mikä on saanut teidät nauramaan, vaikka ihan ääneen hekottamaan? Mä oon niin tylsä. Mä sanon sen saman. 28 vuotta myöhemmin yllätti. Siinä oli hauska kohtaus, siinä oli tosi koskettava kohtaus. Mutta sille mä nauroin tosi paljon. Kun Ralph Fiennes tuli kuviin. se oli vähän niin kuin comic relief myös se tyyppi siinä. Se oli omintakeinen.
mä nyt muista hirveän kauas, että pitäisikö mun vähän yllättää itse, että mä en nyt vastaa sitä. Sä voit vaikka miettiä sillä aikaa, jos mä voin vaikka heittää täältä. Ole hyvä. Mä siis mä oon ollut tämmöisellä Paul Newman, tämä näyttelijä, niin hänen elokuvia on nyt tullut katsottua tässä lähiaikoina enemmänkin, niin 66 on tullut semmoinen elokuva kuin Harper, jossa hän on tämmöinen yksityisetsivä Los Angelesissa, ja se on just semmoinen, kun miettii, että 60-luvulla tehty elokuva, jossa joku on yksityisetsivä Los Angelesissa, että siinä on just kaikkea tämmöistä, on vähän, heitetään one-linereita koko ajan, ja on seksiä, ja on jotain outoa musiikkia ja muuta, niin se on just semmoinen elokuva, ja siinä mä muistan, että oli useampi semmoinen one-lineri, minkä hän heitti, että niinku sai naurattamaan, että hyvin kepeä tämmöinen rikoselokuva. Mä en ole ikinä kuullutkaan. Paul Newman on aivan uskomaton legenda, mutta mä en ole ikinä edes kuullutkaan tämmöistä elokuvasta. Suosittelen. Se on hyvä kesäelokuva. Joo, mahtavaa. Onko tullut vielä Elias mieleen vai onko Onnilla ladattuna piilossa? Mä tajusin, että mä oon täällä mökillä, isäni sukuni mökillä, ja me katsottiin täällä aivan sysipaska elokuvaa nimeltä. Katsottiin alkukesästä, kun me ollaan Suomussalmella, ja aina kun me Kajaanista loppureenit, me tultiin tosi paljon perheen kanssa niin tänne mökille. Ja me katsottiin täällä tosi huono elokuva, semmoinen kuin, olisiko se ollut joku No Hard Feelings, joku tämmöinen romanttinen komedia, jossa on Jennifer Lawrence, joka on siis ihan loistava näyttelijä. Ja se ei ole mun mielestä tehnyt oikein tommosia komedialeffoja tolleen muuten. Mutta siinä oli joku tosi hauska kohtaus, kun se menee niin kuin adoptoimaan koiraa, ja se oli mun mielestä, hän oli tosi hauska. Mä nauroin ääneen sille, mutta se leffa oli muuten silleen niin kuin järkyttävän huono, mutta siinä mä nauroin ääneen. Mä en sano sitä 28 vuotta myöhemmin, koska mä voin käyttää sitä samaa leffaa jokaisen. Okei, no mutta hei, hyvä, että sieltä löytyi kuitenkin tommonen kohta, mikä on saanut nauramaan ääneen, vaikka muuten ei ole leffa miellyttänyt. Mitäs Onni, tuleeko mieleen jotain? No siis mulla on ihan sama homma, että kyllä se viime yönä The Worst Person in the World niin kuin nauratti. Siis mä niin kuin tein mielestäni semmoisen havainnon, että tällä päähenkilönaisella on niin kuin joku juttu miesten peppuihin. Ja jossain kohtaa, kun mä tajusin sen, että siinä niin kuin tosi monta kertaa niin kuin hän kiinnittää erityisesti huomiota niin kuin jonkun mieshenkilön takapuoleen. Ja sitten siinä, kun se pysäytetään se maailma, niin siinäkin se käy laskemassa jonkun nuoren naisen käden niin kuin, mieskumppanin perseelle. Se mua huvitti ja nauratti jossain kohtaa, mutta mäkään en kyllä nyt suostu vastaamaan pelkästään, vaan siitä seuraava on muutama päivä sitten varmaan toi Näin koulutat lohikäärmeesi 2. Okei. Siinä oli se on tosi hyvä animaatioleffa, ja yleensä animaatioleffat on just sitä, että ne on sekä hauskoja että koskettavia. Niin, kyllä. Oliko siinä joku peppujuttu, millä sä naurat vai? Mietitään se. Mä en edes muista, mä muistan vaan, että kyllä mua nauratti joku jutut. Siinä oli varmaan joku ihan, siinä oli itse asiassa tosi suuri tämmönen siis hirveän tärkeä hahmo kuolee ja sitten niin kaikki menetetään. Joo, okei. Siis semmoinen niinku Avengers Infinity War-tyyppinen juttu, että kaikki on menetetty. Semmoinen fiilis. Ja sitten sen jälkeen tuli vaan niin jotenkin typerä, semmoinen täydellinen kevennys. Joo. Niin sitten se niinku, semmoinen paha olo purkaantui nauruna. Noniin. Toikin pitää katsoa. Pitäisi tutustua näihin How to Train Your Dragons-leffoihin. Joo, nimenomaan kannattaa kyllä ne animaatiot. Nythän tuli joku live action versio siitä ensimmäisestä, niin skippaa se. Okei, just näin. Mäkin olen jotenkin pahasti tippunut noista animaation niin kuin junasta. Et pitäisi kyllä katsoa, kun ne vielä on kaikki niin kuin jossain Disney Plusissakin nähtävissä, niin ei ole mitään tekoa siitä. Joo. Ainakin Toy Story 3 ja 4, ne on ihan fantastisia. Pixar muutenkin tekee tosi hyviä juttuja usein, että siinä on paljon sisältöä. Mä muistan, että Toy Story 3 on yksi ensimmäisistä elokuvista, millä mä muistan itkeneeni, ainakin elokuvateatterissa. Niin joo. Vitsi, se on hyvä. Joo, just näin. Mutta mä voitaisiin varmaan rupatella ihan maailman loppuun asti, mutta meidän ehkä pitää kääntää vähän tätä, että säkin pääset nauttimaan mökistä ja muuten, niin
Meillä on vielä aina ollut tapana tässä jaksojen lopuksi kysyä. Tässä on paljon elokuvasuosituksia nyt annettu, mutta tuleeko mieleen jotain muuta suositusta? Nyt se voi olla ihan mitä tahansa, että meillä on suositeltu ravintoloita ja kaikkea mahdollista, niin ihan kysytään, että mikä olisi tämän jakson suositus teiltä, herrasmiehiltä? Mun on pakko sanoa, että käykää 28 päivää myöhemmin. Katsokaa 28 päivää myöhemmin. Mä oon niin pahoillani. Katsokaa 28 päivää myöhemmin. Skipatkaa 28 viikkoa myöhemmin mun mielestä ehkä. Ei ole pakko katsoa, joo. Ei ole pakko katsoa. Ja katsokaa 28 vuotta myöhemmin. Mä oon ihan tämmöisessä Danny Boyle-koukussa. Jotenkin tekisi mieli katsoa Trainspottingit ja Slummien miljonäärit ja kaikki uudestaan. Kun mä jotenkin, mun mielestä hän on yksi parhaimmista elossa olevista elokuvaohjaajista, joka aina yllättää, aina löytää jotain todella jännää ja erikoista ja inhimillistä asioista, missä kukaan muu ei sitä genrestä sitä löytäisi tavalla, miten Danny Boyle. Kyllä, mä oon ihan tismalleen samaa mieltä, ja mä itse asiassa just katoin Trainspottingin vähän aikaa sitten uudelleen, tosi pitkästä aikaa, niin ei hitto, että se on hyvä elokuva. Se on hieno elokuva, se on aivan älytön. Niin mä sanon, että tehkää se, ja mä en tiedä milloin tämä jakso tulee ulos, mutta tutustukaa Kajaanin uuteen kesäteatteriin, Kajaanin seminaarin taidekampuksella Kajaanin kantakaupungissa. Siellä on hieno meininki ja siellä on, siellä on hieno uusi kesäteatteri ja sitten siellä on muutenkin hienoa toimintaa. Kajaanissa on taas yhtä sun toista, joten menkää Kainuuseen. Toi on hyvä tommoinen matkailumainos. Nythän siinä aika moni lähti, kun armeija alkoi taas, mutta menkää muutkin. Totta. Menkää muutkin. Älkää menkää vaan armeijaan, menkää myös niinku katsomaan sitä kaupunkia. Mites Onni? Tuleeko sulla mieleen jotain? Ja onko se 28 vuotta myöhemmin näkemättä? Mähän en ole nähnyt ollenkaan ton trilogian noita leffoja. Mä nyt on herännyt tähän 28 trilogia, tai no en mä tiedä, onko se nyt sitten trilogia, joista keskimmäinen skipataan. Niin se kai on. Mä en tiedä, niin kai se on. Se ei niinku... Mun mielestä se toinen osa on vähän semmoinen, niinku, se ei millään tavalla huono elokuva tai mitään vastaavaa, mutta se ei ole niinku Danny Boylen elokuva. Se on ehkä se niinku iso ero siinä. Ja siinä ei vissiin käsikirjoituksessakaan ole tämä Alex Garland mukana. Ei mun mielestä. Muissa. Ja just tuossa kolmannen osan, eli tuo 28 vuotta myöhemmin alussa, aika lailla vaan niinku pyyhitään kokonaan se, mitä se kakkososa oli rakentanut. Et siinä kakkososan lopussa on semmoinen juttu, mikä vähän niinku avaisi asioita, mutta sitten se vaan pyyhkästään pois siinä kolmosen alussa. Okay. Juuri näin. Ei, just näin. Ja ihan hyvä niin. Mun mielestä niiden pitää tehdä just semmoinen tarina, mitä ne, niinku, minkälaisen ne just teki. Ehdottomasti. Joo, mutta mä tässä kattelin, mulla on 2 vaihtoehtoa, mutta nyt mä ihan vaan siis tämän saatavuuden perusteella valitsen, että mä suosittelen tätä The Worst Person in the Worldia, koska se löytyy tällä hetkellä Disney Plusasta, Sky Showtimeista, Yle Areenasta ja Cineastista. Eli se on niinku ihan joka puolella, ja on aika todennäköistä, että se ei ihan saman tien kaikista näistä lähde, niin tässä on parhaat chanssit, että suositus menee perille ja joku pystyy katsoakin sen. Toinen vaihtoehto olisi ollut Frances Ha. Sitä mä en ole nähnyt. Se on aika samantyyppinen elokuva. Eikö siinä ole toi, sanoppa nyt, joka on tehnyt Barbie-elokuvan ja nää? Greta Gerwig, joo. Just näin, just. Joo. Gerwigin nykyisen miehen tekemä. Ohjaama, juurikin näin, kyllä. Baumbach. Juurikin näin, joo. Kyllä. Mutta The Worst Person in the World. Kattokaa se. Siis hitsit. Ihan loistava. Se on hieno. Ja ylipäätään tämä on eurooppalainen elokuva. Ja mä tykkään aina, maailma on niin täynnä yhdysvaltalaista elokuvaa, ja yhdysvaltalainen elokuva jotenkin ajaa kaiken yli, niin mä tykkään pitää eurooppalaisten elokuvien puolia. Hyvä. Hei, 28 vuotta myöhemmin on eurooppalainen elokuva myös. Se on brittien tekemä. Niin, kyllä. Totta. Hyvät suositukset, että pidetään Euroopan sisällä. Hyvä Eurooppa, buu Amerikka. Kyllä. Mutta mä voisin loppusuositukseksi heittää semmoisen aika klassisen, että mä voisin suositella kaikkea, missä meidän vieras on ollut mukana. Eli Elias Keräsen koko filmografiaa, ja nyt ainakin äänituotteista tuo Eliaksen oma radioshow, mistä me ei nyt puhuttu siitä, vaikka me Onninkaan molemmat ollaan tosi isoja faneja, mutta kiva. Niin se löytyy ainakin Areenasta
tälläkin hetkellä, ja sitten myös näitä muita, muun muassa Konflikti, missä olet mukana, niin sehän löytyy katsomosta, eli tämä MTV3 suoratoistopalvelu, niin kannattaa käydä yytsimässä, ja just kuten itse ehdit jo sanomaan, niin myös kannattaa Kajaaniin lähteä katsomaan kesäteatteria, mutta tuleeko sulla itsellä mieleen jotain semmoista, mikä haluat vielä mainita vai? No Katsokaa ensi kuussa katsokaa Someking ensi kuussa, siitä tulee hieno. Kyllä, se droppaa sitten Yle Areenalta tällä 21. päivä elokuuta. Niin kyllä, ja tulee vissiin TVC:n semi-samaan aikaan. Kyllä, se kannattaa katsoa. Se on kiva kesäinen sarja. Joo, kesäinen sarja. Se kannattaa se kesällä katsoa loppukesästä. Kyllä, bingettää ennen kuin elokuu loppuu. Joo, just näin. Mutta tässä kohtaa mä haluan kovasti kiittää, että oot Elias tullut meidän vieraaksi. Tässä oli todella mukava rupatella ja ihanan paljon puhuttiin elokuvista. Se on aina tosi mukavaa ja mukavaa kuulla myös sunkin elokuvamakua ja muuta, että nämä on just semmoisia asioita, mitä harvoin niin kuin kuulee näyttelijöistä ja muistakin tekijöistä silleen, niin aina on mukavaa sitten tässä ihan pitkän kaavan mukaan vähän keskustella kaikista lempparielokuvista ja muista. Ja kuulostaa kyllä siltä, että vielä olisi paljon piipussa myös asioita, mitä haluaisi sanoa, mutta sitten pitää tulla uudelleen vieraaksi varmasti. Nimenomaan, katsotaan joskus toisten, mutta oli ihan älyttömän kiva. Kiitos, kun kutsutte vieraaksi. Musta niinku, elokuvista voisi puhua ennen kuin loputtomiin ja niinku, oli superhauskaa. Tämä meni tosi nopeasti. Kyllä. Poroja on pyörinyt tuossa pihalla vähän väliä, mutta tosi kivaa. Mun pitää ehkä palata mun perheen luokseen. Mä laittanut kaikki ovet kiinni ja sälekaihtimet kiinni täältä, että eivät pääse, mutta nyt musta tuntuu, että ne alkaa olla sillä, että nekin haluaa käydä täällä toisella puolella tätä mökkiä. Ihan ymmärrän, me ollaan pidetty sua nyt niinku panttivankina tässä tämän äänityksen ajan. Mutta joo, just näin. Mä vielä kerran haluan kiittää kuulijoita tässä kohtaa, että on kuunnellut tänne asti ja mä toivotan Elias sulle tosi mukavaa kesän jatkoa myöskin. Kiitos samoin. Hauskaa kesää ja nähdään ja kiitos kaikille kuulijoille. Yes. Moi! Moro! Moi!